nyt tekee kipeää. Jopa Antero Veltaleikko sanoisi, että tämä on tiukkaa. Niitä on 5. Kuka voittaa? Aivan hirvittävä joukko. Aivan mahdoton sanoa, joko Digita tai APP. 37 vedettä ovat aivan tasoissa. En tiedä kuka on toinen, 3., 4. ja 5. Hienosti melottu tuosta sillan alta. Tuota ensijoukkuetta kohtaa toisensa. Näitä mentimiehiä nyt kylmästi. Tässä on ihan senteistä kiinni. Aurinko valottuu kertaa siten, ettei kuuluttaja enää mitään. Tämä menee maailmankohdalla ratkaisuksi. Itse kukin muodostetaan oman käsityksensä siitä, että mikä on ollut maaliintulojärjestys. Hieno kilpailu näiden 2 joukkueen osalta. Kaikki on pistetty peliin. Yhtään ei jäänyt varmaan selitettävää. Paitsi että perämiehet näyttävät pyrkiä naapurille jo ja se merkitsee sitä, että siellä jotakin on saattanut sattua. Sitten meluajat tulevat 3. maaliin.